No niin, täällä sitä touhutaan vaan ja mä juon tuossa vielä kahvia. Mulla on tuossa kahvia ja mä laittelin latautuun ton, missä se nyt näkyy. Tossa se latautuu toi tossa ja rupesin vähän kattelee leffoja täällä. Niin ei täällä leffoja paljon mitään ole, että nyt mä esittelen teille pienen, minkälaisen pommin mä tähän heitin, että ei tässä paljon mitään elokuvia olekaan, että Aavelaivaa, minkähän takia sitten mä otin mulla on se Netflixikin on vielä, mutta täällä olisi vähän leffoja muoveissakin. Tossa olisi tommonen leffa muoveissa, tossa olisi tommonen leffa muoveissa. Siinä on Spider-Man ja nää on ihan muoveissa, noi Aavelaiva. Tossa on sitten Max Payne, tossa on Max Payne, tossa ja ei täällä paljon mitään leffoja olekaan sitten yhtään. Ei täällä paljon mitään olekaan. Tässä on kaikki elokuvat kaikki. Täällä on suomalaista. Kill Bill 1 ja 2 löytyy. Kill Bill 1 pitäisi, ei kun 2 pitäisi löytää jostain vaiheessa. Ja tossa on joku zombi. Tätä mä en oo kattonut, kun tällaista zombipläjäys löytyisi täältä. Ja sitten mä löysin tätä. Yksi kyseli tällaista, että onko mulla tätä elokuvaa loistava. 5 Oscarin voittaja Kauriin metsästä. Ja niin löytyy. Sen mä etin sitä ja sitten mä otan ton ja tämmöstä, niin ei tässä sitten sen kummempaa tässä olekaan, mutta ei näihin, ei mulla sitten ihmeempää, että eli joo, katellaan tässä ja tällaista, niin katellaan miten tämä ilta, tämä sunnuntai tästä vielä menee ja tämmöstä, niin tässä on vähän muutamat leffat tässä on ja täällä on vähän lisää täällä, leffoja tuolla, lisää tuossa on leffoja. Tossa on pelejä, leffoja, lattia täällä, tuolla on leffoja lisää. Täällä on elokuvia ja musiikkia ja leffoja on tuolla. Tää on ihan täynnä musiikkia, omia nauhoituksia. Leffoja, leffoja, leffoja on tuolla lisää, lisää, lisää. Ja tämmöstä. Jep, katellaan ja tämmöstä tähän iltaan, että ei tähän aamuun vielä, että tämmöstä leffakatsausta. Joo, sitten tohon voidaan lopettaa minäkö keskikäinen mies näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä leffan keskeltä tähän.